Tämä ajoneuvo on C1E kuorma-auto, eli tässä on kuorma-auto ja sen perässä on vielä peräkärry. Yhdistelmällä on pituutta tommonen reipas 13 metriä. Tämä rata on 7 metriä leveä. Tuolla 22 metrin päässä on 90 asteen kulma, jossa rata on 5 metriä leveä ja lopussa rata kapenee vielä niin, että se on vain 4 metriä leveä. Kärryleveys on 3 metriä, eli vain puoli metriä tilaa jää molemmin puolin kärryä. No niin, sit vaan peruuttamaan. Lähdetään suoraan taaksepäin ja käännellään pikkusen lähemmäksi niitä takana olevia keiloja. Kun ollaan peruutettu riittävästi, peräkärry on sillä kohdalla, mistä lähdetään kääntämään. Me halutaan, että peräkärry kääntyy vasemmalle, me käännetään auton perää oikealle, eli käännetään rattia myötäpäivään. Seurataan peilistä, kirjoitetaan koko ajan lähemmäksi. Peräkärryä ei saa kääntää liian jyrkästi. Jos kääntää liian jyrkästi, auto rupeaa työntää kärryä sivuttain ja siinä menee sitten aisa poikki, tai ainakin aisa vääntyy. Eli ei liikaa. Kun ollaan saatu käännettyä peräkärry riittävästi, niin käännetäänkin rattia toiseen suuntaan, eli ruvetaan suoristamaan peräkärryä. Käännetään rattia tässä tapauksessa vastapäivään. Ja nyt kärry rupeaa suoristumaan. Jos halutaan pikkusen lisää kääntää, voidaan taas kääntää vastapäivää, sitten taas myötäpäivää, jotta saadaan oikaistua kärryä. Ja seurataan peilistä, miten kärry menee kohdalleen. Hyvin näyttää menevän. Sen jälkeen kun ollaan saatu kärry käännettyä, peruutetaan vain aivan suoraan taaksepäin ajoneuvoa. Seurataan molemmista peileistä. Noin. Sinne se meni. Hyvin tuli peruuttaminen. Peräkärry ja auto on ihan suorassa ja hyvin mahtui keilojen väliin.